paras video ja mä oon ikinä sellaista tehnyt. Mutta arvaa mitä, Kässämessut netissä tulee taas 12-14.4. Messulla julkaistaan 6 ovelia, siis ovelia missä ei ole heijastimia. Tämähän on aivan mahtava tasku sisäkäyttöön esimerkiksi töihin, matkalle tai kesätaskuksi. Ja tästä heijastamattomasta mallista tulee eri värejä tyyntiin, mustaa, punaista, sinistä, keltaista ja sitten tätä oranssia. Olikohan vielä joku väri? Harmaa. Eli siitä löytyy nyt hyvin värejä. Tuotteet tulee ennakkomyyntiin 12. päivä perjantaina ja niissä on sitten 1-2 viikon toimitusaika. Mutta niissä on kiva ennakkotarjous. Eli kannattaa ostaa viikonloppuna, jos sellaista halajaa. Heijastin rintamalla. Sinne tulee myöskin ihania kesävärejä. Liilaa, laventeliväriä. Sitten on peessiä, beige, panteri. Tää on aika makee. Ei ehkä paras tämän paidan kanssa, mutta muuten aika paras. Luvassa on tuoteuutuuksia, uusia värejä, Alekorissa yllätyksiä ja arvonta löytyy Facebookista. Ei muuta kuin messuilla nähdään. Tervetuloa mukaan!